Okei, ciao, meikäläinen etsijä. Tervetuloa uuden Survival-jakson pariin. Tässä on nyt kuudes Survival-jakso menossa. Ja mä sain ton sen valmiiksi just äsken. Ja sit mun mut tunne mut just joku henkilö. Ja noin menee noin. Toi menee tohon. Mitä mä oon tehnyt? Tohon tulee F. Miksi se... Ei kun... T voi olla toi. Ja toi on... Toi menee tonne... Ohon ja... Toi zoom menee V. Done. Ja sitten tota... Nyt meidän pitäisi suunnitella tää seinä. Ton seinän mä sain tolleen aika symmetrisesti jopa tehtyä. Mut sit ois tää seinä. Meiltä puuttuu liika lasit. Joo, no mut anyway... voisin koittaa, jos mä saisin... Tän tälleen siististi, niin kuin näin kaikki muutkin on. Eli... Saisko tähän... Tossa on just neljä. Eli tähän menee yksi molempiin päihin. Ja sori, mun piti mennä tässä jaksossa mainaan, mutta... Päätin, että mä teen eka tän seinän loppuun. Ja sit mä menen mainaamaan, koska lupaus on aina lupaus ja mä pidän mun lupaukset yleensä. Muistakaa tosiaan yleensä, jos tota vaatte mut IRL, mä en välttämättä oo mikään maailman luotettava henkilö. Juu. Lasia. Ei noita lasipaneeleita pystynyt käyttämään. Joten jatketaan nyt tätä vain. Me saatiin 16. Heittää kaikki turhan menemään tänne chesteihin, mitä ei välttämättä tarvitsisi mainausreissuilla. Ja sit ollaan vaan silleen, että voi vittu, meiltä loppuu tilaa chesteistä. Käyttämällä mitä tähän woodia. Tässä vähän lisää. Nice. Heitän tähän vähän lisää tavaraa sinne. Ota itse asiassa noin mukaan. Haluan hiilejä. Hiilejä mukaan ja toistakin voi jäädä. Noin mä pidän ja ironit jää sinne. Meillä on oikeastaan aika lailla kaikki työkalut, mitä me tarvittais. Ja tälle. Me voitais käydä nukkumassa ennen kuin me mennään sinne mainaan, joten sinne vaan siis. Mun pitää soihduttaa tähän paikka. Aha, mulla on vähän tuplapeita tuolla chatissa. Heitään tonne sienikeitot ja lähdetään reissuun. Mikä mun pitää tehdä? En muista. Mennään siis sinne ravinelle takaisin, koska se näytti ihan mahtavalta paikalta. Käviks me ihan tota paikkaa täysin? En kai käynyt. Tarkistetaan asia. Okei, tää nyt näyttää semmoiselta paikalta, että ei. On me itseasiassa käynyt täällä. Tuolla on se ravine. On kans sama ravine muuta. Ihan tuli vain näin niinku BTV mieleen. Onkohan se sama ravine? Meidän voitais mennä vaan tutkii sinne. Koska ei meillä muutakaan tekemistä. Hei, siellä on ironia. Mä tarviin ironia. Koska olen köyhä oppilas. Mä hakkaan airinen aeronpikille tosi viisasta. En mä nyt sanoisi, että se on maailman tyhminkään asia, mutta ihan sama. Jatketaan kuitenkin. Nyt me ollaan siis tosiaan täällä maineissa. Onneksi mulla on tällaisia muutama tässä mun lähellä. Joten tänne on jopa ihan semihelppo tulla. Tälleen. Aika lailla. Pitkälti näin juuri. Mietin, että mä voisin ottaa laavapukketin tosta, mutta mitä helvettiä mä sillä tekisin. Joten joo, jätän väliin. Ja sit ruvetaan mainaan näitä aironeita tästä paikasta. Joten joo. Joo. Sinne putos vaan kiveä ja tälleen, joten me mennään nyt tästä tänne. Kuulin nää äänet hirveen kovina. Mä en oo varma, kuuloks ne videolla kuinka kovaa. Mä vedettiin muut vastaavat.
Joo, tuolla näköjään on aika paljon tavaraa. Mutta me jatketaan meidän matkaa vielä tänne päin. Meidän ei tarvitsisi heittää tänne näitä soihtuja, mutta mä en välttämättä halua, että tänne mun selkää spawnaa mitään creepereitä ja boksauttelisi meitä ylös alas ympäri, joten joo, jätän väliin. Iron pikkikin loppuu tyyliin kohteen välleen, mutta eipä voi mitään. Mun sisko päätti saada lievän huutokohtauksen tuolta, sori siitä. En oikein voi asialle mitään, joten enpä nyt vaikuta asiaan millään tavalla. En ole osallisena asiaan, en voi tehdä asialle mitään, koska jos mä menen sinne, niin mä saan hirveät valitukset siitä, koska mä en ole osallisena asiaan ja mä menen säätää jotenkin muiden asioita ja tälleen. Ja onhan se vähän tyhmää, että mä menen valitukset. Mä oon tekemässä videota, jota muutama ihminen kattelee, että voiko nyt pitää turpanne kiinni, että mä lyön teitä jokaista. Joten ehkä mä jätän tuon väliin ja vaan tyydyn siihen, että sieltä kuuluu pientä huutoa taustalta ehkä. Koska ei se ole kuitenkaan tunnistettavissa ja tälleen, että kuka se on ja vastaavaa. Mut joo. Toivottavasti mun huoneeseen ei tulos kukaan, koska se vähän kuulostaa siltä tällä hetkellä. Mennäs nyt ylös takaisin. Me saatiin aika paljon tuottoa tältäkin reissulta. Mut kun siellä on niitä muitakin suuntia, täällä ei oikein ollut loppujen lopuksi paljon mitään. Mitkä ovat nämä pelin fysiikat? Soihtu valaisee vedessäkin. Tässä saattaa tulla semmonen extra pitkä episodi. Ja tälleen mennäs tähän. Otan ironit. Jaha. Jaha. Jaa. 64. 64 blokkia enää pystyy rikkomaan. Eli stackillinen kiviä voitaisiin ottaa itsellemme. Ja me jätän sen väliin. Joo. Kivimiakkaisille ja pistely valmiina. Joo. Elikäs mennäs tänne. Muistaakseni mä en mennyt yhtään kertaa tätä toista suuntaa täältä. Tai no näitä toisia suuntia täältä. Ahaa, täällä on alakertakin. Menisikö? Jolo. Koska nää reissut on kivoja. Väärä nappula. Okei. Eli siis me ollaan tällä hetkellä vähän erikoisessa paikassa, koska on käynytkään täällä. Onko siellä vielä lisää? Siellä on laavaa tuolla alhaalla. Mennään mieluummin tätä kautta, koska mä näen, että täältäkin pääsee jonnekin, missä on laavaa. Ei, täällä on vaan jotain soihtuja. Tuu tänne! Tuu tänne, homo! Mä pois. I hate you. I need you. I need you. I need you right now. I hate you right now. Right now. So I kill you. I kill you. I kill you now. You're fucking dead. I didn't take any damage. Because you are so weak right now. Because you're dead. You are dead. You are dead. Miks mulla on laseja? Miks mulla on laseja? Okei, olipas kaunis laulu. Tää oli tää I need ya biisi. Ihmiset varmaan tietää. Okei, täällä ei näytä olevan mitään, mitä mä en olisi valmiiksi löytänyt. Paitsi tämä paikka. Näyttää vähän epätutulta. A.k.a. vieraalta. Mä en ota noita ironit vielä, koska täälläkin näyttää olevan jotain. Mennään järjestyksessä. Me saatiin jo tyyliin stackillinen ironit täältä, mutta taas olisi yksi luolan suunta tutkittu. Tää oli oikeastaan tällainen niin kuin kunnon cave seikkailu taas. Ollaan saatu niin paljon kaikkea kivaa tänäänkin. Esim. Ironia. Eli me voidaan alkaa tekemään iron työkaluja. Tänään. Koska olen ihan helvetin laiska ja tylsistynyt ja en jaksa odottaa ja muuta vastaavaa. Nämä ovat minun motiivini. Tossa olisi koalia. Meillä on vaan 50 kaljetta. Mainauksista täälläkin. Mun pitäis vaan suunnilleen muistaa, että mitä kautta mun pitäis mennä ylös, joten ei se nyt niin vaikea ole. Tää reitti on kuitenkin loppujen lopuksi jopa aika tuttu mulle nykyään. Kunhan mä en kauheasti syvemmällä aina menis, koska sit mä en välttämättä aina muista, joten sit olisi aika rip in pippelino.
ja Pippeliino, ei kun Ripperiino, niin Pippeliino. Joo. Siitä vähän rikotaan tota ja tänne päin. Tää näyttää ihan mielenkiintoiselta jo. Mä haluaisin käydä sammuttaa tän veden tulon täältä, koska tää on hyvin häiritsevän kuulosta ja näköistä. Ja tälleen. Joo, siellä huudetaan taas. Valitettavasti asialle ei nyt tällä hetkellä voi mitään, mutta... Mutta mennään eteenpäin. Mun ovi on tällä hetkellä häiritsevästi auki, mutta ihan sama. Joo. Me voitais aika lailla pikkuhiljaa lähteä täältä vaan ylöspäin, koska tää luolaseikkailu oli aika pitkä jo. Joten lähdetään ylöspäin ja katsotaan sitten, kun päästään himalle, niin tota, sit voidaan jopa lopetella tämä video tähän. Joten, okei, täältä ei näköjään päässyt ylös. Rip. Mistä mä tulin? Pieni blackout ehkä. Täällä on obsidiania. Täällä ei ole soihtu edes. Mutta joo, no mä lopetan tämän videon tähän ja kiitos kun katsoit, että mä etin mun kodin takaisin sitten jossain vaiheessa, mutta ei mulla muuta. Seuraava video asti se olisi kuitenkin vain ciao!